26-vuotias Janika Mäkelä tunnetaan Forssassa vikkelistä jaloistaan. Nainen kilpailee juoksussa keskimatkoilla sekä kestävyydessä ja esteillä. Menestystä tuli esimerkiksi viime vuoden Kalevan kisoissa 2 pronssia ja 1 hopea. Janika on ensimmäinen, kun on saanut 3 mitalia 3 pisimmällä juoksumatkalla. Forssan Salamaa edustava urheilija asuu tätä nykyään Turussa, mutta urheiluseuran hän vannoo pysyvän vanhassa kotikaupungissaan. Sä oot juoksija ja se kuulostaa, juoksu on semmoinen aika rankka laji ainakin tämmöisen ihmisen korvaan, ketä ei niinku sitä kauheasti ole harrastanut. Miten sulla on joskus aikoinaan niin valikoitunut tämä juoksu sun urheilulajiksi? 12-vuotiaana mä liityin Forssan Salamaan, koska mun veli meni sinne ja sit siitä sai sisarusalennuksen, kun meni 2 kerrallaan. Ja sit heti alussa, ennen kuin mä olin yksissäkään harjoituksissa käynyt, niin tuli pyyntö, että voisiks mä lähteä maastojuoksun piirimestaruuskisoihin Anni ja Johanna Puran joukkueeseen 3. jäseneksi. Sitten mä lähdin ja ensimmäisen kisan jälkeen mä olinkin sitten jo yhtäkkiä juoksija. Okei. No siis sä oot aloittanut sillä maastojuoksulla, niinkö? Joo. Nythän sulla on se päälaji, ne 3000 metrin esteet. Joo. Eli sulla kehittyi maastojuoksusta sitten tonne radalle se homma. Niin missä vaiheessa nuo esteet oikein tuli mukaan kuvioihin? Esteet tuli 15-vuotiaana. Sitä nuoremmat ei edes juokse esteitä. Okay. Sitä ennen mä juoksin vaan maastoja ja radalla. Siis onko se rankkaa toi juokseminen? Onko sulla paikat niinku kunnossa vai onko polvet hajalla? polvet on itse asiassa kunnossa, mutta Säärissä oli viime syksynä rasitusmurtuman alku tai luuturvotusta. Niin siinä meni sitten viime talvesta 3 kuukautta. Kaikkien muiden lajien parissa. Mimmonen paikka tää Forssa on urheilijalle, tai toi sun seura on urheilijalle? Ainakin mulle se seura on ollut tosi hyvä, ja en oo todellakaan vaihtamassa nyt mihinkään. Tällaisessa pienemmässä seurassa saa sellaisen yksilöllisemmän ja paremman kohtelun, kuin sitten että olisi yksi siellä jossain isossa seurassa. No sä oot nyt tosissaan niin ollut vuoden, sä kerroit, että sä oot ollut vuoden niin sanotusti ammattiurheilija. Minkälaista se oikein on Suomessa olla ammattiurheilija? Se on aika vaikeaa ainakin mun tapauksessa tai yleisurheilun tapauksessa, kun ei ole mitään tämmöistä ammattilaissarjaa, että ei makseta mitään palkkaa. Eli se pitää vaan tehdä se päätös, että mulla ei ole rahaa ja mä vaan selviän tästä jotenkin. Sponsoreilta mä saan kyllä rahaa urheiluun, niin. Mutta sitten elämiseen. Oma eläminen pitää jotenkin muulla tavalla järjestää. Miten sä sitten treenaat? Millainen sulla on viikko-ohjelma esimerkiksi? Niitä on vähän erilaisia viikkoja ja tänä vuonna ei ollut vielä yhtään tavallista viikkoa, kun on ollut se vamma. Mutta tavallisesti, eli joskus vuosi sitten, mä treenasin suunnilleen 12 kertaa viikossa, 150 kilometriä juoksua. Miten sitten niihin kisoihin valmistaudutaan? Sä tiedät, että sulla on kisat lähellä, niin miten tässä lajissa? Mulla ainakin sopii sellainen aika kovakin harjoittelu ennen sitä kisaa. Ei. Mutta pikkasen vähemmän ehkä sitä hölköttelyä ja terävämpiä ja kovempivauhtisia vetoja. Sä oot muuttanut Turkuun täältä Forssasta vuonna 2005. Joo. Ja menit sinne opiskelemaan yliopistoon, niin sulle valikoitu tämmönen oppiaine kuin biokemia. Mä kyllä valmistauduin tohon lääkiksen pääsykokeisiin, mutta pääsin biokemialle vaikka niihin. Mä en edes hommannut sitä pääsykoekirjaakaan silloin. Jaha. Et meni vähän sillai, ei niin suunnitellusti. Joo, ei. Okei. Okay. No minkälaista se on ollut se opiskelu? Sä oot jo valmistunutkin, sä oot filosofian maisteri. Ja mitä sä sitten oikein teet? Mikä sun ammatti on? Luulekseni yliopistosta ei voi valmistua mihinkään täsmä ammattiin, niin. Että mä oon vaan biokemisti.
tähän mennessä mä oon ainakin ollut niin sanotusti töissä yliopistolla tämmöisenä tutkimusavustajana, mutta tulevaisuudessa toivottavasti pääsen johonkin yliopiston ulkopuoliseen työpaikkaan. Okei. No, mutta sä oot kuitenkin aloittanut taas uudestaan opiskelut ja nyt sä oot valinnut aineeksi äidinkielen. Mä olin biokemian gradua kirjoittaessa huomannut, että se kirjoittaminen olikin aika hauskaa. Okei. Itse asiassa, että siitä se vähän lähti ja sitten tuli vähän tällainenkin, että mä halusin päästä eroon siitä, että tieteessä ei suomen kielellä ole kovin suurta asemaa, niin mä halusin vähän saada sitä paremmaksi. Niin. No miten sun vapaa-aika sitten nykyään, niin onko sulla mitään vapaa-aikaa? No nyt kun mä en ole missään töissä ollut, niin mulla on hyvinkin paljon vapaa-aikaa, jopa vähän tylsäksi asti. Mitä sä teet? No mä oon nyt pitänyt sillä lailla, että toi urheilu on mun niin sanotusti ammatti. Ja sitten koulu on mun harrastus. Okei. Ja mä oon pystynyt ottamankin sen koulun sillä lailla niin rennosti, että se on tuntunutkin ihan hauskalta. Niin. Ja kyllä mä sitten tietty, no aika paljon se kyllä liittyy urheiluun, melkein kaikki kaveritkin. Semmoisia kokemuksia, mitä ei saa mistään muualta, niin saa kyllä niiltä leireiltä ja kisamatkoilta. Ja aivan. No missä joka puolella maailmaa sä oot käynyt? Kisoissa mä oon käynyt Suomi-Ruotsi-maattelussa Ruotsissa. Sitten mä oon ollut Japanissa sellaisessa Ekiden viestissä, missä 6 hengen joukkue juoksi yhteensä maratonin. Aha. Kiinassa Universiadeissa viime kesänä. Sitten leireillä mä nyt olen käynyt siellä Etelä-Afrikassa ja Yhdysvalloissa ja Portugalissa. Ja sä oot tosi kaukana siis ollut. No mitä kesäsuunnitelmia sulla nyt on? Juhannuksen jälkeen onkin sitten ne EM-kisat, joissa mä aion olla siellä katsomun puolella sitten mukana. Niin. Okei. Ja tietty Kalevan kisat sitten loppukesästä. Niin. Mutta sä et ole mikään tämmönen rannalla makaava auringonottaja sitten vai? Sulla pitää olla toimintaa, actionia. No oikeastaan joo. Kyllä se rannalla makoilukin se mukavasti palauttaa itse asiassa lihaksia. Niin, että niin. Ei se ole mitenkään huono asia, mutta en mä nyt sitä varsinaisesti niinku ole sillä lailla suunnitellut. Kun sä tuut Forssaan, niin onko sulla joku semmoinen asia, mitä sä aina niinku, jos nyt se mä pääsen sinne tai jotain muuta? Tavallaan mä oon vähän kaivannut Forssaan sen takia, että täällä on niitä kaikkia vanhoja tuttuja. Ja nytkin mä kävin tuossa Salaman urheilukoulussa eilen vetämässä ja se oli kiva nähdä mun vanhaa valmentajaa ja nähdä, miten se Salaman urheilukoulu on siellä edennyt. Ja tällaisia kaikkia vanhoja muistoja. Sitten mä oon käynyt myös tuolla mun vanhassa lukiossa, kävin pitämässä sellaisen luennon tästä urheilijan elämästä, niin sielläkin näki niitä entisiä opettajia. Ja sulle oikein hyvää kesää ja toivottavasti kilpailut sujuu hyvin ja menestystä tulee. Joo, kiitos.